Oikein kuumia tervehdyksiä täältä Videospacesta. Tervetuloa tähän Season 3 jaksoon 37, kun tää nyt on. Mä en välttämättä muista mitään, täällä on niin saatanan kuuma. Hittu hiki vaan virtaa ja ei saakeli tässä kämpässä saisi nukuttua kudulla. Perkele vieköön. Mä ajattelin, että nyt ehkä niin kuin voisi vähän pieni unboxaus varmaan piristää, mutta hei, mitä vittua mulla, mitä siellä on, mikä tää tämmönen hävityksen kauheistus täällä mun kämpässä on, voi jumalauta. Kattokaas, menin kuule hommaan tämmösen OLED TV 4K 165 tuumasen, koska tässä on mun videotykin kangas, se on tossa, ja täällä on mun videotykki. Se oli ennen tuolla, mutta mä otin ne alas, tiettekö sitä minkä takia? Koska ensinnäkin tosta oli pitkää lamppurikki, ei se mitään, mä oon vaihtanut sen monta kertaa kyllä. Mutta sitten tää kangaskin, tai tää kankaan moottori meni rikki. Sitten mä otan, ei jumalauta, kato kun ei se muuten haittaisi, mutta kun se oli mulla tässä täällä niin kuin ikkunan edessä, tiedätkö? Ei sekään haittaisi, mutta kun tää kämppä on helvetin pimeä, jos se koko ajan niin kuin toi vitu tykin kangas peittää ton niin kuin koko ajan. Ja se tosiaan jäi sillä niin kuin ihan alas tohon, se alas asentoon toi tykistä. Mä ajattelin, että ei vittu, niin kuin, okei, hei, tehdään näin. Hommataan niin kuin kunnon OLEDin telkkari. Mutta guess what? Siinä se OLEDin telkkarin boksi on ja styroksit. Tiettikö sitä, miksi ne on esillä siinä? Okei, hei, mä tyytyväisenä poikana, mä kato, otin television esiin, asentelin sen tänne. Ensinnäkin veljen kanssa haettiin se tuolta verkkokaupasta. Hirveä homma, vittu hikivirtaa, saatana. Saatana, monen paketti ei meinaa mahtu edes autoon. No, koottiin se tossa ja sitten illalla. No niin, nyt mä alan säätää, mä pistin virrat päälle. Ei tuu kuva. Mun sitten, voi vittuja, haistakaa vitun kyrvät, saatana, vittu. Se oli niinku siis rikkinäinen kappale. Siitä on joku tommonen vittu videopiiri tai joku mennyt. Ei tuu kuva. Virta tulee, mutta ei kuva. No, ne tulee ne huoltamon äijät hakeen sen tosta. Onneksi tulee hakeen täältä se. Ne tulee hakeen tän telkkarin ja sitten ne tuo sen korjattuna takaisin. Mutta se tarkoittaa sitä, että mun 4K-elämys saa odottaa vielä ainakin viikon pari sitten. Joo, hommasin semmosen UHD-soittimenkin. Tossa on sen laatikko. Mutta mä voisin oikeastaan sit, kun mä saan nää kaikki toimintaan, niin antaa semmosen pienen teknisen esittelyn sitten tästä uudesta systeemistä, kunhan se vaan toimii. Mutta silloin kävi ikävästi videotykille tossa ja nyt mennään siis uuteen aikakauteen. No okei, mutta ette te tänne tullut katsomaan mun teknisiä vastoinkäymisiä, vaan te tulitte katsomaan tätä kasaa tässä ja tämmöistä laatikkoa tässä, jonka minä aion sitten unboxata. Ja hei, onhan mulla mail callissakin. Tässä tää kerkesi väärään kasaan. Aloitetaanpa tästä mail call. Ui, videotape center. Ui, videotrake, videofilmi numero 1. The Last Chase. Ai saakeli. Tässä on kyllä hienon näköinen perkele kansi kyllä. Siinä tämmönen tulevaisuuden auto ilmeisesti väistelee tulitusta hävittäjästä. No mistä sitten on kyse? No tää olikin vähän erikoinen vuosisatamme lopussa loppuu bensiini ja kaikkien autonomistajien on luovutettava ajoneuvonsa autoreservaatteihin. Kaikki liikenne kielletään ja hiljaisuus laskeutuu yhteiskunnan ylle. Yes, vittu, noin se pitäisi ollakin, saatana. Kaikki autot vittuun vaan, saatana. Saatanan persennaamat, vittu, mutta että bensa on lopussa, mutta niin kuin sitä, mitä tässä ei ole tiedostettu, että niin kuin bensa ei suinkaan lopu, vaan että sen polttaminen vaan tuho maapalloon, että se olisi pitänyt semmoinen skenaario. Mutta semmoista nyt ei välttämättä osattu ennustaa 80-luvun alkupuolella, koska tämä Last Chase taka-ajo on tehty sitten. Frank, entinen kilpaaja, ei kuitenkaan halua luopua Porschestaan, vaan piilottaa sen autotalliin lattian alle. Vittu, mikä paskamaha. Saatana, vittu, pitäisi telottaa tuommoinen. Älkää niin tosissaan ottako. No, mutta ilmeisesti Frank haluaa pitää autonsa ja sitten se pakenee virkavaltaa, joka lähettää hävittäjiä kaikkea sen perään. Tässä on Lee Majors ja Burgess Meredith pääosissa. Eli oikein mielenkiintoinen tämmöinen toisenlainen skifi-dystopia-elokuva sitten on tässä kyseessä. Tarviipa katsoa ihan oikeasti.
Selvä. Sitten mulle tuli tämmönen Force of One. No, tämähän ei tietenkään esittelyä kaipaa. Tää on Chuck Norrisen elokuva. Ja, eli siis Yhden miehen armeija on tää nimi. Ja siis mä olin jotenkin niin kuin siinä uskossa, että mulla ei ollut tätä Videotrake-versiota tästä. Mutta sitten mä jotenkin mielessäni sekoitin Octagoniin, mistä mulla siis on Videotraken harmaakantinen leikattu versio. Mulla on Octagonista. Mutta tota noin, niin kultakantista versio ei ihan vielä ole. Niin siitä oli, mutta jotenkin tää mun päässä, mä en niinku ajatellut yhtään mitään. Mä niinku jotenkin ajattelin, että mulla on tästäkin joku harmaakantinen. Tästä ei vissiin edes oo harmaakantista versio. Voi olla, että on, voi että puhun taas tuttuun tyyliin paskaa, että semmonen on, mutta mä en nyt tällä hetkellä muista, oliko vai ei. Korjatkaa toki kommenteissa. Mutta siis tää oli nyt vähän niinku tupla hankinta sitten, että ketä kiinnostaa tämmönen varsin minttikuntoinen VTC-kultakantinen A Force of One, niin ottakoon minuun yhteyttä. Yeah. Kuuma. Pistän tonne. Sitten oli vielä, hei, mikäs tää tämmönen on? Joo, niin. Sohon kuumat tytöt. Tää on joku tämmönen, vähän tämmönen astetta tuhmempi filmi. Soho himossa sykkivä, mitä vittua siellä lukee? Soho himosta sykkivä seksuaalisten nautintojen paratiisi. Täällä rohkeimmatkin kuvitelmasi ovat todellisuutta. Emmanuelle ja Sohon kuumat tytöt. No niin, siinä on semmonen lyyli siinä. Ja takakannessakin sama meno jatkuu. Englannin Emmanuelle, New Mary Millington oppaana erottisen seikkailun Sohon kuumaan ja syntiseen yöhön. Nonni, perustuttua Star Video huttua. Elikkä tämmöstä pehmoerotiikkaa sitten, ja mikä ei varmaan ole ketään loukannut edes siihen aikaan, kun tämä on julkaistu. Mutta Star Video tämmöset julkaistu, ne ei ole mitään kauhean yleisiä, että hyvä hankinta kyllä, sanoisin minä. Erinomainen hankinta. Ettei mentäis niin pitkälle, joo. No niin, mikäslainen laatikko meillä nyt tässä on? Muukalaisia Venetsiassa. Mitä tää ne on? Christopher Walken. Okei, siistiä. Rupert Everett. No joo, cool. Natasha Richardson. Helen Mirren. Yeah, alright. Okei, mikä tän alkuperäinen nimi on? Paul Schrader. Oi vittu, Paul Schraderin filmi. No niin, siinä on kova tekijä. Ja ohjauskin on Paul Schrader. Eli siis Paul Schrader tuli tunnetuksi tuosta Taksikuskin käsikirjoituksesta. Ja se on vähän tehnyt muutakin samankaltaisia elokuvia sitten, että se on erikoistunut tämmöiseen toimintaan. Comfort of Strangers, muukalaisia Venetsiassa. En ole nähnyt filmiä, mutta Paul Schraderin tuntien niin kyseessä on varmaankin tämmöinen astetta synkempi thrilleri sitten. Joo, no, mielenkiintoista. Sitten, oi saatana, maanalainen, mikäs tää tämmönen, urbaani painajainen. Itse asiassa mä luulen, että Christopher Lambertin filmi, eikö silläkin on joku maanalainen leffa, mutta niin kuin, tää ei ole kyllä se, tää on joku toinen. Olikohan tää muuten näissä filmeissä, mitä mä Karoltakin sain? Saatto olla. No, niitä on sitten kaksi kappaletta ilmeisesti. Mutta mikä tää on? Yksi psykopaatti jakaa oman käden oikeutta metron tunneleissa. No hei, siis tossa on niin kuin mun mielestä high concept idea parhaimmillaan. Siis niin kuin high concept idea siis on sitä, että pystyy yhdellä tai kahdella lauseella kuvailemaan mielenkiintoisesti jonkun elokuvan tai pelin tai kirjan. Niin tossa mun mielestä on high concept idea, kyllä, on oikein hyvä. Joukko yhteiskunnan hylkiöitä ja roistoja on vallannut New Yorkin metron käytävät. Rikollisjengiä johtaa säälimätön psykopaatti Boris, joka on juuri päässyt mielisairaalasta. Okei. Boris on päässyt mielisairaalasta. Selvittämättömän onnettomuus maanalaisessa saa journalisti Kim Knowlesin mielenkiinton heräämään. Hän pyytää avukseen entisen poikaystävänsä, etsivä John Willisin. He pääsevät oikealle jäljelle, mutta kun John ampuu yhden jengin jäsenistä, poliisilaitos syyttää häntä liian nopeasta johtopäätöksestä. John pannaan väliaikaisesti viralta, mutta hän ei luovuta. Bla bla bla, joo, perus poliisihöttöä, mutta mä tykkään psykopaatista Boris, joka asuu viemäreissä. Laittomasti sinun, nonni. Herja lentää ja rapa roiskuu, vauhdissa Rob Lowe, kuka muu? Okei, Rob Lowe on tässä kyllä aika nuorena. Mikäs tää tämmönen leffa? Illegal Yours. Noni. Ja valmistuu vuosi 87. Räväkki jätkä, Rob Lowe pistää taas päälle täydet hässäkät.
Ja jos kaveri edelliset pätkät Outsider, Sant, Elmos, Fire, Youngblood, jne. Mitkään antaa ymmärtää, niin ainakin sen, että homma on vauhdikasta parhaaseen Hollywood-komedian malliin. Tällä kertaa rap on tiukkapipoinen dille, joka jahdataan kissojen ja koirien ja koko poliisivoimien kanssa. Mukana horjassa menossa poliisikouluston hulvaton huumorimimmi Colleen Camp. Nonni, se on semmonen tarina. Joo, joku toimintakomedia vissiin, joku tämmönen. En oo nähnyt totakaan. Mä en oo nähnyt mitään. Enkä varsinkaan skeittijengiä. Christian Slater, Steven Bauer, Ed Lauter. Jumalauta, siinä on kovat näyttelijäkolmikko kyllä. Eli Christian Slater True Romancesta, Steven Bauer Scarfaceista ja Ed Lauter about kaikista Cannan tuotannoista, mukaan lukien Death Wish 3. No mistäs tässä on kyse? Gleaming the Cube on tää oikea nimi, ja directed by Graham Clifford. Ei sano nää kyllä yhtään mitään, mutta ilmeisesti kyseessä on skeittailu ja vauhdin hurma ovat Brianille tärkeimpiä asioita, kunnes hänen adoptoidun veljensä outo kuolema järkyttää koko perheen elämää. Mä voisin jatkaa tätä laulua kyllä tässäkin. Eli Don Johnson, vampi ja veteraani. No, tää on ainakin nimeltä mulle tuttu. En oo varma taas, onko tätäkään Orionin tuottamaa filmiä nähnyt. Minä kyllä, mutta niin kun... No, Kevin Costner, Susan Sarandon, ihan laadukkaat näyttelijät. Joka siis varmasti tarkoittaa sitä, että tää on tämmönen tota noin, niin draama-elokuva. Ehkä vähän komediaakin. Ah, tää on komedia-elokuva. Okei, ainakin takakannen mukaan sitten, joo. USAn kolme suosituinta puheenaihetta ovat seksi, urheilu ja menestys. Näissä aiheissa liikutaan tässä baseballin maailmaan sijoittuvassa sähkässä komediasta. Ei vittu, ei mitään baseballin maailmaan sijoittuvaa komedia. Mä ajattelin, että tää niin kun on menossa lyömään jotain päähän tolla, mutta ilmeisesti se olikin tulossa jostain reeneistä tai jotain muuta tylsää sitten. Joo, mennään eteenpäin, kuule, ettei taas teitä sämme koko päivää sitten. Cadence. Martin Sheen, Charlie Sheen, oho, isä ja poika, kohtaavat elokuvassa Cadence. Mistäs tää kertoo sitten? Ei mitään tietoa, mutta ilmeisesti ollaan jossain armeijamaailmassa. Ohjaus on, ei, Martin Sheenin ohjaama. Mä en edes ikinä tiennyt, että se on. Martin Sheen on ohjannut jotain leffoja. On kahdenlaisia vankiloita, konkreettista ja sellaista, jotka voivat kahlita ihmismielen lopullisesti. 1965 Amerikkaan sodassa Vietnamin kanssa. Franklin Bean Jolly Sheen on yksinäinen susi, joka ei osaa sopeutua yhteiskuntaan. Lopulta vastahakoinen nuori mies lähetetään sotilaskoulutukseen oppimaan vastuuta ja kurinalaisuutta, mutta Bean ei viihdy armeijassa. Hän haluaa pois sieltä. Isän yllättävä kuolema on hänelle kova isku. Näytteleeköhän Martin Sheen tässä sen oikeasti sen isää vai mitä? Nee, en mä usko. Tää on varmaan joku kappari, tää Martin Sheen sitten, ja sitten tapahtuu kaiken näköistä semmoista, mikä ei kiinnosta. Onpas mä tänään tosi positiivisella päällä sitten, joo. Mutta vittu, minkäs teet, kun täällä tulee tämmöstä satana Nordic-videon tämmöistä tusinakasettia. Ne ei kyllä inspiroi miestä niin kuin sanomaan erästä uulla alkavaa kiljahdusta. Joo, kai semmonen tulee sieltä sitten. Sean Connery, ui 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 ui, Dustin Hoffman, ui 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 ui, Matthew Broderick. No, ui ui, joo, ihan kiva. Perheyritys, onks tää se Family Company, eiks tää sen niminen filmi? Oon nähnyt kyllä varmasti joskus tämän, mutta tää on varmaan menee just Family Business, sehän se oli. Varmasti menee siihen mappiin, että ihan kiva, mutta ei niin kuin oikein, tällään ainakaan niin kuin 20 vuoden päästä se ei niin kuin tullut katsottua uudestaan sitä, eikä sitä oikeastaan edes muista mitään, joo. Mutta hei, tää voi olla ihan hyvä, paitsi että tää ei kyllä niin kuin povaa hyvää, siinä on ikäraja suositeltu 12-vuotiaalle jännityskomediaan kategoria, joten niin kuin, ei nyt varmaan, no en mä tiedä, voisi olla ihan hyvä, koska tässä nyt kuitenkin on tota noin, niin näin kovat näyttelijät. Mutta siis semmonen kutina tuolla perisereijä vasemmalla puolella on, että mä oon kyllä jossain vaiheessa nähnyt tuon elokuvan, kyllä.
Talo, jonka Jumala unohti. Perkeleen perkele. Amityville Horror. Eli Amityvillen jatko-osa on sitten tässä. Voi perkeleen perkele. Mulla muuten tulee yksi toinen ohjelma. Mä menen vierailevaksi tähdeksi tonne Simon ohjelmaan, mikä se aloittaa tekemään tämmöistä videoblogia, niin mä menen vieraileen sille. Mä Simolta lainasinkin jo tämän alkuperäisen Amityville-elokuva, että mä katteleen sen sitten. Ja sitten me mennään kommentoimaan sitä. Mä en osaa sanoa, onko sillä ohjelmalla erityistä nimeä tai mitään, mutta niin kuin kumminkin semmoista on tulossa sitten, että mä painaan sitten siellä YouTubessa tykkää sitä videosta, niin se jakautuu automaattisesti mun siihen YouTube-virtaan, että seuratkaa sitä. Mutta joo, siis kyseessä on ilmeisesti jatko-osa Amityville horrori, onks tää nyt joku, Amityville Horror The Evil Escapes, en yhtään osaa sanota, tää on varmaan, olisiko tää neljäs tai viides osa, koska niin kun, meillähän on Amityville ykkönen, sitten on se kakkonen, onko se Awakening, ja sitten on kolmonen on saatana riivaama. Olisiko tää sitten nelonen? Voi ehkä olla, mutta tää nimi ei sitä kyllä paljasta. Ja mä en osaa sanoa, mä en ole mikään, tiedätkö, yliluonnollisen Amityville kauhon ylin ystävä. Mä en osaa sanoa, onko mä tätä nähnyt. Joku voi tietysti kommentoida kommenttikenttään, että niin kuin mä oon typerä paskiainen, koska mä en ole nähnyt tätäkään kauhuklassikkoa. Mutta niin kuin ilmoittakaa ihmeestä, mikä teidän mielestä on... Tuossa kommentteihin kirjoittakaa alas, mitkä teidän mielestänne ovat parhaat Amityville-elokuvat. Alanpa oikein tutustumaan tähän käsitteeseen nimeltä Amityville, koska onhan se osittain myös minun nimeni kyllä. Sen on pakko olla jonkin sortin merkki. Joo. Sitten Glenn Close, Jeremy Irons, Ron Silver, Onnen kulissit. Mikäs tää tämmönen on? Näyttää kyllä taas tusina kamalta. Sohiko Fujiko Limited esittää elokuvan bla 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 bla. Mikä tän oikee nimi? Vittu kun on niin pienellä mä en näe. Vittu mitä se... Reversal of Fortune. Ei sano mulle kyllä hevonvitun yhtään mitä. Jännitys on kategoria. Takakansi on aika pliisu, kuten myös etukansi. Hyvin tyypillinen tämmönen 90-luvun esiysäri vuokrakasetti, mitä tämmösiä niin oli sen, mitähän se tänään katsoi. No, me ollaan kaikki monsterifilmit katsottu, kaikki avaruusfilmit katsottu, kaikki horrorit, slasherit ollaan katsottu, niin no, otetaan nyt sitten tämmönen. Ei vaan. Mistä sen tietää, vaikka kyseessä olisi hyväkin elokuva, kyllä. Mutta niin kuin, tämä on just semmoinen, mistä mä en oikein keksi mitään puheenaihetta sitten. Joo. Joten siis mennään ohi sitten. Mitä vittuu? Ei armoa Harlemissa. Danny Glover, Forest Whitaker, Gregory Hines, Robin Givens. Maalauta, nyt on kovat näyttelijät. Rage in Harlem. Okei. Okay. Komedia vuodelta 1991. No niin, mutta hei, nämä on about samalta aikakaudelta näin. Tässä on heti paljon vetävämpi kansi. Vaikka ei tämä nyt sano, että niinku tämä nyt mitään tiedäkö Vilhon erikoismainita palkintoja voittaa, kuten esimerkiksi 00 erittäin lyhyt elokuva. Mutta niinku on tässä kuitenkin paljon enemmän meininkiä takakannessa. Ja tekstit on kyllä nyt sen verran pienellä, että mä en jaksa lukea, mutta niinku kuitenkin Forest Whitaker ja Danny Glover samassa elokuvassa. Ui, voisin sanoa kyllä niin kuin ihan suoralta kädeltä kyllä semmoisen lausahduksen siihen. Joo, en muista olenko nähnyt kyseistä elokuvaa, en millään muista. Niinan alibi. No niin, nyt huomasitte, vaihdettiin Warner Home-videoon sitten. Näitähän oli viimeksi melkein kokonainen laatikko, nyt on vaan osa. Mutta Tom Selleck on Niinan alibi. Okei. Aika monen. Mitä sillä on alibina sitten? Tom Selleck, charmikas ja reipasvauhtinen TV. En mä jaksa. Katsotaan mikä komedia. Okei, joku Tom Sellekin komedia sitten. Niin, no, menkö sitten ohi toikin. Sitten hei, olen varmasti nähnyt tämän, mutta niin, tätäkään en muista mitään tästä. Mutta siis Sigourney Weaver ja Brian Brown, eli tämä FX-efektimies,
Nämä on elokuvassa Sumuisten vuorten gorillat. Tämä on ainakin semmoinen, mikä nimen perusteella jää mieleen, että mistä vitusta tässä voi olla kysymys. Mutta eikö se ollut jotenkin niitä täällä sademetsässä sitten, niin kuin jotkut traktorit uhkaa gorillojen noita asuinpaikkaa ja Sigourney Weaversia yrittää estää jotain. Mutta muistaakseni tässä varmaan oli ihan hyviä noita tämmöisiä eläinkohtauksia, että hyvin koulutetut gorillat kyllä oli, ja varmaan ei mikään helppo elokuva ollut kyllä tehdä, niin ihan jees, mutta ei välttämättä semmoinen meikäläisen teekuppi siinä ole. Dillinger, hänellä oli koko Amerikka vallassaan, joo. No eli tietysti voidaan ehkä hyvällä syyllä olettaa, että tämä kertoo tästä mafiosesta nimeltä Dillinger, joka siellä jossain Chicagossa vissiin piti valtaa aika huolellisesti sitten. Niin siinä joskus 30-luvulla, 20-luvulla, mitä silloin näitä kovempia gangsterihommia silloin oli, niin siihen aikaan varmaankin sijoittuu tämä pikku herkkupallero. Onko kyseessä hyvä elokuva vai ei? Sitä en valitettavasti teille osaa kertoa. Toivottavasti joku osaa kertoa siellä kommenttikentässä. Dillinger, onko tässä ketään tuttuja edes? Oho, voi vittu, kuka saatanan persereikas ottaa vittu ovikello, mä menen avaan, vittu. Nunni, perhana. No siellä oli toi kaveri, mikä tuli hakeen ton rikkinäisen kankaan tossa. Toivottavasti saa siitä jotain hyödyllistä aikaa sitten. Joo, mutta missäs mä olin, perkele, Dillinger, joo, mutta hei, ui, drogi, Warner Home Video, drogi, Johan Crawford, veteraaninäyttelijä on mennyt johonkin tämmösen rehellisesti B-monsteri-elokuvaan. Tämähän on hyvä filmi, tässä on kaikkea siistiä stop motion dinosaurus-efektejä ja kaikkea semmoista kyllä. Tää on ihan ok leffa, kauanko sitä kesti? Mun mielestä tää oli tosi lyhyt. Ja se on 87 minuuttia lukee takakannessa, mutta niinku, joo, jos ette ole Trogia nähnyt, niin kannattaa kyllä katsoa. Mulla on muistaakseni tästä pienikansinen Warner Home Video, mutta onhan tää pirusti hienompi tää isokoppanen sitten. Olikohan tästä jotain leikattu vai muistanko mä jotain ihan väärin? Jotain omia, niin ehkä se voi olla. Mutta tässä on hieno kansi, mä oon aina tykännyt tässä. Tää on tämmönen, vähän niinku tämmönen öljyvärimaalaus sitten tosta Trogista, kyllä. Hieno lisäys hyllyyn kyllä. Tykkään tosi paljon ja roskaelokuvan ystävän varsinkin. No, suosittelen. Ui. Lisa, no mikäs tää on? MGM United Artists, joo. Gary Sherman, eli tää on toi Deathlinein ohjaaja, brittiläisohjaaja, on ohjannut sitten joku tämmösen elokuva. Onko tääkin brittiläisfilmi sitten? En tiedä. Kaupungin kadoilla kulkee Lisan unelma, rukoile, että hän ei löytäisi Lisaa. Okei, hyvän näköinen näppäilee, hyvän näköisen kaverista. Liian myöhään Lisa tajuaa, kumpi on heistä leikistä on kissa, kumpi hiiri. Ihastuksen kohde onkin mieleltään sairas mies, joka murhaa tuntemattomia naisia. Eli onko tämä joku tämmöinen slasherivilmi? Ketä tässä näyttelee? Ei ole ketään tuttuja. Joo, okei. En ole ennen nähnyt kyllä tämmöistä. 90 vuodelta. Itse asiassa samanlainen ulkaisu tässä pakkauksessa kuin Thelma ja Louisissa sitten, joo. Mikä muuten on seuraava filmi? Itse asiassa, joo, tää mulla aikaisemminkin on tossa ollut jo varmasti, että ketähän ei kiinnosta mainstream-filmi, mutta siis MGM United Artist, näin siis on Warner Home Video, vaan MGM United Artisti. Ja tosiaan niin Thelma ja Louise ei varmastikaan esittelyä kaipaa, eli Ridley Scottin varsin hyvä road movie elokuva sitten, missä on Susan Sarandon ja sitten Geena Davis on sitten näyttelee tässä elokuvassa ja yhdestä ensimmäisistä rooleista on Brad Pitt, ainakin siis semmoinen, mistä se nousi hieman tunnetuksi tämän elokuvan myötä sitten, niin kuin Thelma ja Louisen myötä Brad Pitt nousi aavistuksen tunnetumaksi kyllä sitten, että ja varmasti kaikki on sen nähnyt, mitä mä sitä, tuskin, turha mun on niistä siitä selittää sen kummempaa, joo. Sitten meillä on seuraavaksi John Candy. Oi, sehän on aina hyvä. Oikein namiskuukkelia kyllä. John Candy, ojasta allikkoon. Mikäs tää on englanniksi? Tää on Richard Donnerin ohjaama. Vai onko se, ei kun Richard Donner Production. Okei, ohjannut joku Tom Mankiewicz, joku semmonen
Delirious. Oh, mä tää en nähnyt tota noin. On tää jossain. Jossain on kyllä nähnyt, kun se oli toi. Niin, se on joku tommonen kirjoittaja. Mä en muista, tekisikö kässäreitä vai mitä se teki, mutta tota noin. Hymppäsarjaa TV:llä. No niin, mä vähän arvelinkin, että se oli se. Mutta joo. Joo, tää oli se. Ei nyt välttämättä John Candyn parhaimpia juttuja, mutta kuitenkin Delirious John Candyltä. Varmasti pitäisi ehkä katsoa uudestaan, kyllä siitä, siitä sitten, joo. Mutta sitten, oi, nyt on hyvää komediaa kyllä. Tänä en nyt tiedä, onko parasta Chris Woldella, mutta helvetin hauska filmi. Jouluyö, ei mun piti sanoa jouluyö, älä lyö, mutta sehän oli meidän juhlajätkäjakso. Piti sanoa, joulupuu on kärvennetty, eli National Lampoon's Christmas Vacation. Joo, eli tämähän on tota kolmas osa tätä National Lampoon's Chris Wold elokuvien sarjaa, missä siis on Chevy Chase, tämä perusamerikkalainen perheen isä, ja Beverly D'Angelo on äiti, ja sitten joka filmissä on eri nämä lapsi, mikä näyttelee kahta lasta, Rusty, ja sitten kuka se muija oli, mikä sen nimi oli. Mutta tässä taitaa olla Juliette Lewis näytellä peräti niin kuin ensimmäistä rooliaan, tai ainakin varhaisempia rooliaan, kuten Brad Pitt tuossa edellisessä filmissä, niin tämä näyttelee tätä perheen tytärtä sitten, Juliette Lewis tässä. Joo, on kyllä hyvä filmi. Ja tota noin, niin on parempi elokuva kuin mun mielestä kuin tää European Vacation, mutta mikään ei voita siis tätä Vacationia, eli siis missä ne on menossa tänne Valley Worldiin, kyllä. Jos ei joku ole nähnyt yhtään Chris Wold-elokuvaa, niin suosittelen ehdottomasti kyllä. Kenties tää näin hikiseen vuoden aikaan tää joulujakso ei ehkä paras paikka aloittaa, vaan kannattaa aloittaa joko vacationista tai European vacationista. No ehdottomasti vacationista, sehän sopii tällään kesäloma-aikaan. Joo. Eli katsokaa ihmiset Chevy Chasea, Clark Griswoldina ehdottomasti. Mullahan muuten oli tuolla YouTubessa oli seuraajakin. Clark Griswold seuraa sinua, tuli ilmoitus siitä. Se oli mun mielestä aika huvittavaa kyllä, että onhan se nyt hienoa. Clark Griswoldi seuraa meikäläistä. Ai. Sitten vielä hei, yksi leffa ennen supersäkkiä. Ja tämähän ei olekaan niin kuin enää Nordic Video eikä Warner Home Video, vaan nyt me siirryttiinkin yhteen pienikoppasen Casino Video. Ja tää on joku Mariken. Mikä on Mariken? Katsotaanpas mitäs. Keskiajan lopulla Antwerpenissä puhkeaa ruttoepidemia. No okei, siis ihan mielenkiintoinen aikakausi. Jos sen aiheutta löydetään ja poltetaan roviolla, kiroas katoaa. Eli onko tämä tämmöinen ruttoaikaan sijoittuva noitavainofilmi? No okei, ihan mielenkiintoista. I'm game. K18, povaa hyvää, kyllä. Joo, voihan olla ihan katsottavakin. Katsottavakin teos kyllä, ja jostain syystä nämä kasinovideot ei ole kyllä kauhean yleisiä kyllä, että niitä on aina ilo löytää kyllä näistä laatikoista tässä, ja näähän on ihan tyylikäs suora kyllä, jos mä pistäisin nyt, mulla on siis kasinovideot on ihan sekaisin tuolla jossain hyllyköissä, mutta niin kuin niistä tulisi tyylikäs suora, kun ne pistettäisiin niin ihan vieri viereen sitten. Niin kuin kenties jonain päivänä, kun mä teetän nämä vittu kaikki seinät täyteen semmoisia niin kuin jämeriä puuhyllyjä, niin ehkä mä silloin pystyn pistämään myös kasinovideot vieri viereen. Hui, siitä tulee hienoa, siitä tulee niin perkelee hienoa, niin saatana joo. Lähes yhtä hienoa, kun tulee olemaan Supersäkki! Elikkä, vampyyrin tappajat, anteeksi, hampaanne ovat niskassani. Elikkä Roman Polanskin kauhukomedia vuodelta. Onks tää nyt 71 tai 69, mitä tuolla lukee? 67. Melkein arvasin oikein. Elikkä, tosiaan niin kun tästä on miljoona vuotta. Olen nähnyt tämän, tästä on miljoona vuotta aikaa, kun olen kattonut. Muistaakseni en nyt ihan hirveästi tykännyt tästä. Tää oli mun mielestä liian tämmöstä screwball-komediaa, mutta hei. Älkää lynkatko mua, koska siis
Kuten sanottu, siis mä oon nähnyt tämän silloin, kun tämä on tullut joskus 90-luvulla telkkarista, että niin kuin se on mun viimeisin muistikuva. Voin olla, siis todennäköisesti onkin hyvinkin väärässä. Jostain syystä mä en ole sitten niin kuin tämän huonen katsomiskokemuksen perusteella sitten hommannut mitään versioa tästä. Ja tämä on aina ollut harvinainen kasetti, kyllä tämä Vampyyrin tappajat Esseltä videon hopeakantinen hieno julkaisu kyllä, joka valitettavasti on täyskuvalla, mutta niinhän ne tuppas kyllä kaikki olemaan siihen aikaan. Niin en ole hommannut sitä laajasti saatavilla kyllä DVD:llä, mutta wait a minute, onko tätä Suomessa julkaistu minään digitaalisena tallenteena? En osaa yhtäkkiä sanoa, mutta pistäkääs taas kuulkaa kommenttikenttää, jos on, nimittäin viimeisikin mä sain hyvin kommentteja sitten, koska mä sanoin, että oliko jotain tiettyä julkaistu DVD:nä, mutta kyllähän mä sain hienosti linkkejä, näinhän se homma toimii. Mutta joo, tässä on Vampyyritappajat ja tosiaan niin aika tavoiteltu fiksi kasetti kyllä nimenomaan ehkä niinku nimekkäiden näyttelijöiden ansiosta ja nimekkään ohjaajan ansiosta. Ja kuuleman mukaan jotkut pitävät myös elokuvasta kyllä. Annan ehdottomasti tälle uuden mahdollisuuden kyllä heti kun vaan tänne asti sitten pääsen. Mitäs täällä sisällä? Onks täällä? Ei, joo. Täällä on tämmönen keltakantinen Esseltä video, joku kusiperse on sutannut sitä. Eikö se onkin joku tommonen leima? Mä ootan joku on kuulokärkikynällä sutannut sitä, mutta niinku se olikin vaan tommonen leima. Sori, et ole kusiperse. mutta niinku joo, näyttää ihan ok kasetilta sieltä sisältäkin siinä sitten. Oi, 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 siinä se on sitten. Ai, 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 sekin. Yksi kasetti jälleen pois tuolta Wanted-listalta. Hienoa, perkeleen hienoa. Yes, oh boy. Vähän tylsästi oli noita nordikkeja, keskivertokasetteja, mutta toivottavasti nautitte silti tästä videosta. Heittäkää mulle hei kuule, muistakaa kommentoida, tykätä, jakaa, seurata kanavaa, jos ette ollut vielä. Ja muistakaa tosiaan mennä mun saitille Videospaceen, missä nämä kaikki ovat julkisesti nähtävillä ennemmin tai myöhemmin. Yes. Kiitoksia kaikille katsojille, että pääsitte tänne asti. I like it very much. Ja tota noin, niin nyt on niin kuuma, että mä en nyt jaksa, tiedäkö, mossata tätä loppubiisiä, mutta laitetaanhan se nyt soimaan ja fiilistellään.